wishing more. Maybe you should wish it more. Niin, terve, meikäläisen nimi on Jonttoloksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tää on kauppakasti vlogi. Joo. Aloitetaan. Ostin ne suunnittainen tännestä. Restaurant pizza Hawaii. Suunnittainen. Sitten kinkku, juusto, kolmio, leipä. Kanan kolmio leipää. Paljon jukurttia. Juotava mansikko. Taimi jäädellä. Raiskaleet. PPQ, kanapetoni 2. Kermavahto. Ja tietysti joulusukkulaa. Havaijia vai? Joo. Just jäi. Kyllä se siihen menee. Ei tai menee kiinni. Mahtuuko taimin jäädä? En tiedä. Jos tänne mahtuu, niin sitten. Ei se vaan vaan menee. Niin se. Sua näkyis videolla. No ei se niin. Mutta ei ole se omara. Ja kun katselen, niin tunnista enää sitä en.